Joo, mulla... Aika hurja kuuluu tuolta, sä et oo vielä kuullut. Siis tossa, näyks mä siellä striimissä? Joo. Niin siis Matuleirissä yritti Matu hirttäytyä äsken puhumaan. Oho! Eli itsemurhayritys tuolla Matuleirissä. Itsemurhayritys tossa Ateneumin edessä. Oliko se lavastettu? En mä tiedä, kyllä hänkin, siis se on nyt tilanne ohi, mutta Sami Kankkusen Pase-sivulla on video, todella loistava video. Hän sattui ihan täysin paikalle, Sami. Oho! Mahtavaa! Ja mennäänkö paikalle? Mennään katsomaan. Hän kiipesi puuhun ja veti jonkun semmosen sidoksen kaulaan ja sitten kaikki muut näki sen ja ne meni kiipes sinne roskapönttöjen päällä niin kuin ottaa jaloista kiinni. Mutta kyllä se tajuttomalta näytti, kun ne sai sen alas siitä. No, mä voin laittaa sen YouTubeen saman tien, muuten MV ei pysty levittää sitä. Se on 6 minuuttia laitettu, niin mä laitan sen YouTubeen ja lähetän MV. Mennään paikalle kuvaamaan. Mä huomasin, että mitä helvettiä, että siellä oli joku äijä keikkuu puussa. Ja... Sitten mä tajusin, että ei vittu, se yrittää yhtäkkiä vetää itsensä jojoa siinä. Mitä nää tekee? Meinaaks tää hirttää itsensä tai jotain? Häh? No mä haluan nähdä mitä nää tekee. Sitten mä kuvasin sitä ja siinä se niinku tuli joku pienimuotoinen pelastusoperaatio siinä ja sitten osittain, en mä tiedä filmasko se vai mitä, mutta tajuttomana vietiin tai siis laitettiin siihen maahan makaamaan. Kuuluu äsken pillinujelus. Joo, se vietiin vissiin todennäköisesti ambulanssi tai jotain, niin kuin, että en mä tiedä sit oliko se näytelmää vai mitä, mutta siinä se makasi sit maassa. Ja... No, kyllähän se jollain tapaa ehkä huomiokerjäämistä tulee niin on joo, ihan huomiohakuisestihan se tehtiin nyt tässä näin. Tässä on niin lapsia kaikkea oli siinä. Niin kuin... Lapsiakin oli vieressä? No, kyllähän tossa nyt vaikka mitä ihmisiä oli, mutta ihan sattumalta just sai silleen niin oikeasta paikasta sen ja oikeaan aikaan oli paikalla, niin sai kuvattua sen. Ja se löytyy nyt varmaan joku laittaa sen jonnekin. Sami Kankkunen Facebook-sivu. Mut mitä, oliko se pastori siellä äärimmässä? Joka siellä joo, se pastori, se mikä se Mariana, mikä se oli se Toiviainen tai joka, niin se tuli tälleen näin, että ei saa kuvata tai älkää kuvatko jotain, se tuli siihen. Et se varmaan tajus se tilanteen, mitä siellä on menossa, mutta se ei näkyy siinä videoilla sitten. Joo. Et kattokaa se jostain MV:stä tai jostain sitten todennäköisesti. Eiköhän se aika pian. Joo. Nää vai? Tuollahan näkyykö tuo köysi? Oho, siellä köysi joo. Koho se yritti itsensä vetää. Joku leikkasi sen tälleen näin sitten niin kuin jollain veitsellä. Aika hurjaa. On tommonen leveä nauha. Se on tämmönen valkoinen nauha. Joo. Tai joltain niinku karate-pyörä. Yrittikö se hirttää itseäsi taas vai? Yrittikö ne lämmikit hirttää itseäsi? Pitäisikö hakea se vielä? Muinaismuistokset on. Miksei poliisi hakenut sitä vielä pois muuten? Kyllähän toi pitäisi olla niinku poliisilla nyt jo. Missä muuten poliisi ylipäätään on? Eikö se pitäisi tehdä joku tutkinta tästä? Näittekö mitä tapahtui täällä? Mitä toi tyyppi muuten toi liivin kanssa heiluu täällä puolella? Eikö se ole mukaan joku uutinen, että joku maahan tunkeutuu ja yrittää hirttää itse tuossa lasten edessä? Okei, eli tossa se vielä on. Nyt jos nyt todellakin poliisi tulee paikalle, niin me voidaan kysyä poliisilta, että oikoks ne ottaa tuo todistusaineisto vai jääkö se siinä niin me voidaan ottaa se. Eli me ollaan tässä... Ei meillä toi olla tikapuita. No, ton kiipeä aika helposti. Idea, että me puhutaan siitä, mitä tässä tapahtuu. Hän oli se, joka näki sen ensimmäisenä. Joo. Hän on se, Ja joka... säkin näit sen kyllä. Soititko sä poliisille heti? Ei.
ihminen meinaa kuolla, niin sä et soita apua. Sen takia Täällä oli 100 ihmistä katsomassa sitä. Niin. No kyllä Sä se et soita Olit apua. sinäkin hei katsomassa. Kyllä, ja mä sanoin heti. Soitit sä poliisille? Kyllä, mä pyysin heti. Hyvä. Sä et soita, siis ambulanssi, että ihminen kuolee. Älä nyt oikein. Ei kuule, tuleeko tää nauhalle? No tää tulee Mikä sun nimi on? Kuvaatko tätä herraa? mitään väliä. Kuvaa vaan, Eli siis tämä tää on suomalainen naurettava. ihminen ei soita ambulanssia silloin, kun ihminen meinaa kuolla. Siis sen takia, kun tässä on 100 hänen kaveris vieressä. Ootteko te Soittiks sun kaveri? Soittiks sun kaveri? Miksi kukaan auttaa? Teillä on kavereet, 100. Tonnehan kiipes 10 ihmiset hakemaan hänet pois. Joo. Niin ja 10 ihmiset näki, kun hän meni tonne. Miksi te soita poliisiin? Miksi te auta häntä? Miksi te annatte hänen hirtäytyä tohon? Mehän otettiin hänet alas tuolla. Niin miksi te heti itse soittanut poliisiin? Miksi te heti itse alkanut Soitettiin tekemään? välittömästi. No. Mä en huutanut ollenkaan. No sä olet kyllä äsken huutamaan Mä olin siitä Samille. järkyttynyt, että ihminen ei soita ensimmäisenä ambulanssia, vaan alkaa Se on naurettava väitös tollanen, koska tässä oli Mä 100 itse muut sanoin, ihmistä ja ne Tässä kaikki oli näki. 100 ihmistä muutenkin. Näinkö sä, että Mulla joku oli, soitti? mulla oli nyt oikeesti, mä kuvasin nyt sitä hommaa. Ja Mut sillä näinhän sä et joku soitti. Sano mulle, että sä no näin. kuvasin täällä. No päivä selvää, että joku soitti. Selvää, että joku soitti. Toi on naurettavaa. Eikö toi on hyvä, että hän sanoo ton, koska mä oon säikähtänyt, jos hän ei ole nähnyt joku soittaa ja hän ei soita itse apua. No tää on päivä selvä. Sä yrität nyt syytellä ihan naurettavaa. Ei, kun mä oon Koita syyllistää äsken mua. Mä olin nyt se ongelma tässä, että... Ei. Tää on niinku tyypillistä teidän käytöstä. Ongelma ei Aina ole joku teillä. ongelma. Joo, Aina ei ole ongelma. muiden aina Se syyllistää koitti muita. syyllistää mua nyt Kyllä, tässä, että mä oon se... törkeetä Joo, tää on törkeetä törkeetä. käyttäytymistä. Tää on pappia, koittaa syyllistää mua, tiiätsä. Mä oon se mikä paha. iso pappi Mä oon se tällaista. paha, tiiätsä. Joo, kyllä. Tää on ihan Jesus Christ. naurettavaa oikeesti. Teillä on tossa noin 100 ihmistä ja sit alat syyllistää meitä tässä näin. Joo. Nyt sä niinku puhut ihan kuin normaaleja ihmisiä, jotka puhuu totta. Normaaleja ihmisiä. Et he ei oo sun Jotka mielestä puhuu normaaleja totta. ihmisiä. Siis Siis he ei oo sun mielestä normaaleja ihmisiä. ei silloin, kun ne tulee jostakin ISIS-alueelta ja kukaan ei tarkasta heidän Eli sun taustoja. mielestä nämä ihmiset, jotka tässä on, ei oo normaaleja ihmisiä. Onko Ne- mä sun mielestä normaaleja? Hei, tiedätkö yhtään Ne milloin ei oo toi leiri normaaleja meinaa lähteä? Sitä taustaltaan. kauan Ne ei oo meinaa normaaleja taustaltaan. Sä tiedetään suurin piirtein kuka sä et. Sä et oo esimerkiksi mielisairasta, ainakin mä luulisin. Ja sä et oo mikään ISIS-taistelija, sulla ei ole mitään ISIS-kavereita. Mut noilla nähtävästi on. Se tekee itsemurha tossa noin, niin se on varmasti joku mielisairasta, joku muuta vastaavaa. Poliisi tuli. Poliisi tuli. No niin hyvä, keskustellaan heitä kuvaa mua. Okei. No ei sitten. Mä oon järjestänyt 60 miekkaria, mä tiedän miten näitä järjestetään, miten poliisi kanssa keskustellaan. Soitetaanpa paikalla. Soitetaanpa piruttaa paikalla. Täytyy heidän... Niin sä soitat nyt niille. Niin mä soitan, tulkaa tähän. Joo siis. Eiks niin? No ei tarvitse sinänsä kyllä, koska mä oon sopinut nämä asiat komissarion tasolla. Se, että se on jotakin tavallista Etkö sä poliisista. toista No ei noilla on niinku mitään tietoa yhtään mistään. Et sen takia se on vähän turha niinku niiden kanssa mitä No sopii. täytyy heidän sanoa kansalaisille, joka tarvii poliisilta apua. No sä voit kysyä oma mieleen, että pointti nyt vaan on, että tää on, niinku tehdään sääntöjen mukaan. Joku sanoo, että video ei ole julkinen. Tarkoittaako hän sitä hirttäytymisvideota? Varmaan joo, mutta sä laitat YouTubeen laitat Siis on edes YouTubessa julkinen, kyllä se piti olla. Hyvä, tarkistaa vaan nopeasti. Toivottavasti jää nyt nettiin, että se katsoo, sen verran kova ainoastaan tuli.